Tervetuloa Turun helluntaiseurakunnan rohkaisua psalmeista lähetyksen pariin. Nyt olemme päässeet aivan maaliviivalle ja tänään vuorossa on siis psalmi 150. Kun olemme käyneet näitä psalmeja läpi, niin olemme huomanneet, että niihin kätkeytyy ihmiselämän kokemusten ja tunne-elämysten koko kirjo. Siellä on hyvin paljon ahdistusta, hyvin paljon epätoivoa kirjoitettuna, mutta se mikä on merkille pantavaa on se, että myös kaiken epätoivonsa ja jopa epäuskonsa nämä psalmien kirjoittavat toivat Jumalan eteen, Jumalalle tiettäväksi, siis kaikissa ahdistuksissaan ja ongelmissaan he tulivat Jumalan luokse, eivätkä kääntyneet hänestä poispäin. Tämä viimeinen psalmi ohjaa meitä ylistykseen, niin kuin nämä viimeiset psalmit ovat tehneet. Jotenkin on niin hienoa nähdä, että kaiken sen inhimillisen kivun ja kärsimyksen ja epätoivon jälkeen, kaiken lopputulemana on Jumalalle suunnattu ylistys. Luen psalmista 150 sen viimeisen eli kuudennen jakeen, psalmien viimeisen jakeen. Kaikki, joissa on henki, ylistäkää Herraa. Halleluja. Tämä on mahdollista ymmärtää kahdella tavalla. Jos ymmärrämme niin, että tuo henki tarkoittaa Jumalan meille antamaa ihan luonnollista elämää, kaikki, jotka ovat elossa, ylistäkööt Herraa. Se on se korkein kutsumus, mikä meille on annettu, tuottaa kunniaa Jumalan nimelle. Sitä tulemme koko iankaikkisuuden tekemään. Koko iankaikkisuuden me tulemme ylistämään ja palvomaan häntä, joka yksin on kaiken ylistyksen ja palvonnan arvoinen, joka on ansainnut oikeuden tulla ylistetyksi ja palvotuksi kautta koko iankaikkisuuden. Toinen tapa ymmärtää tämä lausahdus on se, että kaikki, joissa on Jumalan pyhä henki, eli ne, jotka ovat ottaneet Jeesuksen Kristuksen vastaan, ottaneet hänet pyhässä hengessä vastaan omaan elämäänsä ja omaan sisimpäänsä, kaikki sellaiset ylistäkööt Herraa. Ymmärrämmepä sitten kummalla tahansa tavalla tämän kehotuksen, niin joka tapauksessa se on kaiken kattava. Siellä ei sanota, että ylistäkööt he Herraa, joilla elämä on hyvin ja kaikki lapset on uskossa ja työpaikka on taattu ja ihmissuhdeongelmat on pois pyyhityt, vaan siellä yksinkertaisesti sanotaan, että kaikki, joissa henki on, ylistäkööt Herraa. Se kertoo meille siitä, että hän on aina ylistyksen arvoinen. Hän on muuttumattomasti sitä. Hänen arvonsa ei riipu meidän elämämme olosuhteista ja sen tähden meidän ylistyksemme ei myöskään ole niistä riippuvainen. Niiden huulten hedelmä, joka ylistää Herran nimeä, on kiitosuhri, sanotaan Raamatun lehdillä. Ja uhri se on silloin, kun meillä ei ole mitään näkyvää inhimillistä syytä ylistykseen ja kiitokseen, mutta meillä on ainoastaan se syy, että Jumala on se, kuka hän on. Hän on hyvä ja hän on armollinen. Kiitetään tänään elävää Jumalaa. Isä, me lukeudumme tänään näihin kaikkiin. Kaikkiin, joissa henki on siinä mielessä, että me olemme elossa. Meidät on luotu tänne maan päälle ja me haluamme ylistää sinua. Herra, monet meistä kuuluvat myös siihen joukkoon, joissa on pyhä henki annettu lahjana taivaasta sen tähden, että olemme ottaneet Kristuksen vastaan. Yhdessä Kristuksen kanssa olemme ottaneet vastaan pyhän hengen. Herra, kiitos siitä, että me saamme kuulua tuohon joukkoon, joka nyt jo saa toteuttaa taivaallista tarkoitustaan. Saa ylistää Jeesuksen nimeä, saa ylistää Isää Jumalaa.
Kiitos siitä, että kaikkien meidän ahdistustemme, vaikeuksiemme ja ongelmiemme keskellä me saamme kääntää katseemme sinuun, joka et koskaan muutu, joka olet muuttumattomasti hyvä, armollinen, laupias ja rakastava Jumala. Kiitos siitä, että tänään, missä elämäntilanteessa olemmekaan, saamme kiittää ja ylistää sinun ihmeellistä nimeäsi. Aamen.